Harva asia on saanut viime vuosina huippujalkapalloilussa yhtä paljon kritiikkiä ja eripuraa osakseen kuin videotuomarijärjestelmä VAR. VAR luotiin korjaamaan karkeimpia tuomarivirheitä ja poistamaan selän takana tapahtuvia koiruuksia, mutta millimetripaitsiot ovat aiheuttaneet suurta tuohtumusta niin pelaajissa kuin katsojissakin. Jopa maalien juhlinta on vähentynyt myöhäisen maalin hylkäämisen pelossa, nyt Valioliigan erotuomarijohtaja tärkein yksittäinen muutos on, että paitsiotarkasteluissa vedettävä viiva on jatkossa aiempaa paksumpi. Näin niin sanottu hyökkääjän etu toteutuu paremmin. Haluamme, että pelaajilla on suurempi vapaus ilmaista itseään ja antaa pelin virrata. Se tarkoittaa, ettei VAR enää puutu peliin pienissä rikkeissä, vaan kynnys sen käyttöön on viime kautta korkeampi, Mike Riley lupailee. Tiukoissa paitsiotilanteissa noudatetaan muuten samaa prosessia kuin viime vuonnakin, mutta käytämme nyt paksumpia viivoja. Jos viime kaudella pelaajien varpaankynnet tai nenät aiheuttivat paitsion, niin enää ne eivät aiheuta, Rileyn mukaan muutos voi aiheuttaa noin 20 maalin lisän. Toisin sanoen niin monen maalin hän arvioi viime kaudella tullun hylätyksi liian ankaran paitsiotulkinnan takia, toinen muutos koskee rangaistuspotkuja. Viime kaudella niitä tuomittiin Valioliigassa ennätykselliset 125. Tällä kaudella tuomarin ei pitäisi arvioida vain sitä, oliko tilanteessa selkeä kontakti, vaan lisäksi myös sitä, oliko kontaktin seuraus riittävä rangaistuspotkuun ja käyttikö hyökkäävä pelaaja kontaktia hyödykseen yrittäessään hankkia rankkarin. Kontakti yksin ei riitä. Se on vain yksi elementti, jota tuomarin pitäisi arvioida. Jos selvällä kontaktilla on seuraus, se on rike. Jos siitä on kuitenkin epäilystä, ei tilanteesta todennäköisesti tule sanktiota, Riley lisää. Haluamme sen olevan myös kunnollinen rike eikä vain lievin mahdollinen kontakti, jota joku hyödynsi hankkiakseen rankkarin, tärkeä muutos on tehty myös käsivirheisiin. Jatkossa maalit, joiden rakentelussa pelikaveri on koskenut tahattomasti kädellään palloon, jäävät voimaan, VAR:n aiheuttamaan kritiikkiinkin sääntövastaavat ovat reagoineet läpinäkyvyyttä vähentämällä. Viimeisten 2 vuoden aikana VAR-ratkaisut näytettiin myös TV-katsojille ja sen vuoksi näitä pysäytyskuvia jaettiin ahkerasti sosiaalisessa mediassa. Jatkossa näitä VAR-päätöksiä ei enää TV-katsojille välitetä, lähde.